Joo. Se oli pieni tauko. 50 minuuttia aikaa laittaa kamerat kuntoon. Mä ajattelin, että mä käyn tuolla Venesatamossa, se oli täällä, niin mä käyn siellä vähän kuvaamassa. 11.30, olikohan se muuten tässä? Täällähän mä muuten kesällä kävin täällä just. Mä käyn katsomassa tuolla satamalla vähän tota. Käyn siellä vähän katsomassa ja ottamassa vähän alkufiiliksiä, kun pitää tuolla teleputkella pitäisi nyt kuvata, niin mä käyn vähän katsomassa. Mun mielestä se oli jossain täällä. Mä kerran oon täällä käynyt. Niin, jo 11.30 alkaa se ruokailu ja 12.15 sitten sinne, oliko se nyt Länäskoskelle, mikä toi nyt sitten on, kun en mä tunne täällä yhtään näitä paikkoja. 32 minuuttia kestää tästä Otavan opistolta sinne ajaa, että siinä on vissiin aika pitkä setti. Aika pitkä setti vissiin sitten tota niin. Täällä mä jotain muista. Täällähän on tää uimaranta. Mä käyn katsomassa tää. Onks tää on niinku aurattu? Onks tänne mitään tietä vai onks tää vedetty ihan... Pääseekö tänne edes? No en kyllä viitti ajaa. En viitti kyllä tonne ajaa, ettei oo kyllä yhtään aurattu tuota. Mä jätän kyllä auton, että tohon, jos mä menen tonne. Mä ajattelin, että jos mä käyn vähän kuvaamassa tuolla kopterilla tuolla. Kun mä en näe mitään. Ei näe mitään. Mä oon tuossa tommonen uloke. Ehkä mä sit pääsen tosta noin tuonne rämpimään tuonne rantaan. Mä nyt teen tommosen pieni oma-aloitteisen kuvauksen, että mä käyn tuolla kopterilla, käyn tuolla rannassa kuvaamassa. Tähän nyt kumminkin saa auton, niin... Toivottavasti mä en jää vaan kiinni tänne. Ei nyt. Joo, niin mä käyn tekemään pienimuotoisen kuvaus retken tuolla rannassa, niin... Niin. Otan tota niin... Ai niin, nyt täytyy muuttaa. Muistikortteja jotain, mitäköhän mä... Mä nyt katon tuohon kameraan. Kameraan lähinnä. Järkkäriin. Mä tiedän, mulla on näin, no mä nyt kokeilen tuommoista uutta. Uutta mallia. Uutta mallia sitten tuohon järkkäriin. Mä otan sen tuohon eteen. Nyt mä otan tuon kopterin mukaan. Mä otan tuon. Mä otan tuon kopterin mukaan. Saisinko mä sen taskuun? Joku viimeksi. No joo. En tiedä. Pysyykö se siellä? Pysyykö se tuolla? Kai se siellä pysyy. Mä otan käydä vähän kuvaamaan tää. Katsotaan, jos mä pääsin tänne rantaan. Kyllä tästä ainakin joku on kävellyt. Kyllä joku on mennyt. Mennään tonne rantaa kohti. Käydään katsomaan, jos täällä saisi kuvattu. Katsotaan, onko kopteri iskussa. Saako minkälaisia kuvia?
Mun tarvis siitä Pulkkamäkiä. Joku lasken. Joo. Katsotaan. Täällä on ihan... On kumma, ettei ne auranut. On ne auranut vissiin kerran tänne. Ei täällä on ihan niinku... Liukumäet ja kaikki. Täällä mä viime... Kesänä kävin katsomassa näitä seutuja. Silloin ei vissiin tullut kuvattua, kun täällä oli vissiin... Täällä oli mun muistaakseni niin paljon porukkaa. Mutta joo. Tuo on tuo joku tehdaskin. Tästähän se nyt saa tuon tehtaankin. Mitä mä en silloin pystynyt saanut kuvattua. Voisi katsoa vähän, että jos saa sitä kopteria kuvattua. En mä jäälle viitti mennä, mutta... Tuo on joku vissiin moottorikeakalla ajanut tai joo. Joo, täytyy... Mä jatkan harjoituksia. Mä teen tähän tota niin... semmosen paikan, mistä mä voin lähteä tuolla... kopterilla, niin... Niin. Mun täytyy vapauttaa käsini. Mun täytyy lopettaa tää kännykkävideon tekeminen, koska mun täytyy vapauttaa käsi. Mutta näihin kuvia ja tunnelmia. Mä en tiedä, tuolla vissiin joku on tulossa Pulkkamäkeä, mutta en tiedä. Näihin kuvia ja tunnelmia.